Ja sitten tää vesi tulee, se tulee tuolta. Nops. Saatiin lisää vettä. Jos sitä tarvii esimerkiksi laskeutumiseen. Oho. Mulla menee aikaisella edelleen 10, uudisellakin 9 vissiin. Joo, niitten tiimillä siis menee aika hyvin. Tuonne taitaa jatkua toi. Käytön. No, we'll see, we'll see. Mennään taas vähän takaisin päin. Siinkö mä tänne yhtään suehtuja enempää, en kai. Käydään sulattaa nää raudat. Tarkas on ruoho. Otetaas mut toi pois. Ei saa tulla ketään tänne. Ketään siis. Zombeja tai vastaavaa. Onko tuolla joku? Oh, se on zombi. Niin, sitä rautaa lisää. Näkyykö ketään missä? Sitten saadaan kypärä. Mä tarvin vielä. Joo, nää pitäisi riittää. Joo, tosta saadaan bootsit. Oikeastaan mä voisin pistää ton... En tiedä, onko tästä mitään hyötyä, mutta... Mistä en näe kasvaa tähän. Mä en tiedä kasvaako ne, mutta... Jos ne kasvaa, niin se olisi kiva. Vieläkös täällä on väkeä? Mä en näe ketään. Tää örinää kuuluu. Örinää on aina huono merkki tai hyvä, jos haluaa löytää zombeja.
tai esimerkiksi luolia. Mä en oikeastaan tiedä, tarvinko mä ironia sen enempää, mutta... Otetaan nyt kahneet alla. Jatketaan matkaa ennen kuin tänne alkaa tulee pimeisiin paikkoihin liikaa väkeä. Oho. Täytyy saada tukittua jotenkin. Ei tohon. Riittäisköhän toi? Paha kun loppuu kesken nää tukkimismateriaalit. Pakko kaivella lisää, vaikkei viittisi tuhlata aikaa, mutta... Tää hiiren rulla. Oispa tässä viisi, oispa tässä viisi, oispa tässä viisi. Kolme. Oliko siinä kaikki? Mistähän tää vesi tulee? Lumia osaan tää muu kanssa. Totta kai. Toinen ravine. Toiseen suuntaan. Tuolla on niin kulta. Kultahan mulle kelpaa. Lapis lazuliakin löytyy. Sitä mä en ole välttämättä tarttu. Ja siinä on taas world borderi. Eiköhän tukita vähän tätäkin. Onpas tää nyt taas hankalaa. Sitten pitäisikö mistä tähän tikkaa?
Joo, jatketaan noin tikkataan. Jos ne riittää, toivottavasti ne riittää. Kyllä mä veikkaan sitten ne riittää. Kyllähän ne riittää. Kyllä ne nyt toi viimeinen johonkin mä tarvitsen. No niin, nyt mä saan tän veden tästä. Joo, kokataan tänne vähän. Huh, se oli jännää, mä kerkisin saamaan sitä laavaa, mutta sitten mut tuolla tänne. Tarvin vielä toisen ämpärin. Ei muuta kuin käydään tekemässä vaan. Sitten vois kyllä oikeastaan lähteä metsästään porukkaa, koska... Mä oon itseäkään muutakaan tehnyt. Mä kyllä kuolen niitä jossain kohtaa, jos mä menen tappaan muita. Tässä on vaan se justiinsa se huono puoli tässä Ultra Hardcoressa, että jos sä lähdet metsästään ihmisiä, metsästään ihmisiä, kuulostaa aika rahalta. Mutta siis jos sä lähdet muiden perään, okei, sä saat jonkun tapettua, niin sä oot luultavasti siinä vaiheessa itse paljon huonommalla HP:lla kuin kukaan muu. Elikkä aina joka kerta kun tulee tappelu, niin molemmat häviää siinä. Siinä pitäisi olla joku pelimekaniikka sillain, että vaikka sä... Tähän mä tein. Missä mun laava? Aa, se ei ollut oikeeta laavaa. Siellä. Niin, semmonen pelimekaniikka, että... kun sä tapat jonkun, niin sä saisit siitä itsellesi takaisin jonkun verran HP:ta. Niin sitten jos jotain järkeä mennäkin toisten perään. Jos osaisi itse korjata näitä modeja, niin vois muokata se, mutta kun ei osaa, niin ei voi muokata. Mitäs mun Ironelle kuuluu, no niin. Siitä vaan ämpäriä messiä ja laitetaan noin loputtuun. En tiedä, pitäisikö mun mennä Netheriin. Mä veikkaan kyllä, ettei kukaan muu on menossa Netheriin, mutta... Oho, oho! Oho! Miinus... Hä? Miinus 0,5 HP. Tai se oliko se sen tiimissä? Tappuko se tiimiläisensä? Mitä täällä oikein tapahtuu? Hetkinen, mitä mä kärsin rautaa? En mä halua rautaa, mä haluan tätä koalia. Aina kun tapahtuu jotain, niin katkeaa ajatus ja sitten tulee tehtyä kaikkea tyhmää. No niin, pitää tehdä soistuja noista. Mitäs toi... Mitä en toivoisi?
Bling, bling, bling. No, eipäs mennä sinne vielä pidemmälle. Jatka nyt niin, mun piti valaista tää paikka. Tossa oli kans koalia. No. Mitäs mä nyt taas heitän pois? Jotenkin mieli heittää tätä lasipulloa, mutta... Heitään noin munat. Oikeastaan... Mennään sinne Netheriin. Otetaan riski, mennään Netheriin. Mun ei taas tirttiä. Kiva. Pitää käyttää kiveä. Joo. Kaivetaan vähän laavaa esiin täältä jos niin. Näks täällä mukaan laavaa missä? Pitikin mennä sitten muuttaa kaikki laava. Kiiveks. Tai kun obsidianiksi. Mä pitäis käyttää niitä mun timantteja... ...tähän. Hei, siellä on laava. Mutta vaan yksi. Joo, eiköhän tää nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jes, se riittää justiinsa. Eli... Aloitetaan. On siellä enemmänkin, onneksi. Vaikka ryssis vielä tänne. Peli ei ole menetetty. En oo muuten tehny vielä sitä sytkääkään. Miks mä oon siihen rautaan? On. Sä vois vaikka tosta tehdä. Seuraavaa kehiin. Pitää vaan katsoa, ettei tätä... ettei ryssi tätä sillä lailla, että tulee obsidiania väärään kohtaan. Koska sitä voi olla ihan hankala fiksata. Ainakaan jos mä en sitä hakkuata. Mä oon oikeesti niin varma, että Tendrassa seuraa mua tällä hetkellä. Se leijuu jossain tossa noin. Vielä yks. Sitten me päästään Netheriin.
yksi peli tosiaan tossa, mitä me ei nauhoitettu. Muuten vaan pelattiin ilman mitään nauhoittelua. Yksi peli. Vissiin eilen. Niin siinä mä satuin löytää. Hetkonen. Mä satuin löytää justiinsa semmosen, missä oli 6 timanttia. Yhdessä läjässä. Ja tota noin niin. Sitten mä... Se oli melkein koko mappi pelkkää lunta. Mä yritin löytää sieltä noita riidejä. Siis sugarcaneja nykyään. Että mä saan tehtyä enchantment table. Siis mä käytin 3 timanttia hakkuun ja sitten säästin ne loput, että mä saan tehtyä enchantment table. Sitten mä sain vihdoin tehtyä, mutta viimeisellä tyypillä oli 3 HP. Ei kun siis puoli HP:tä jäljellä. Niin ei ollut tehdä iloa siitä, mutta... Se oli... Jaha. Se oli sinänsä aika jännä, että en ole ennen enchantment tablea päässyt tekemään tämmössä. Aha. Tää ei näytä kovin hyvältä. We need to go deeper, mutta... Tää on vähän liian syvällä. Eihän sille mitään voi. Tuuripeliä, tuuripeliä. Mulla on ainakin käynyt päänahesta, voi... No niin, no joo, voi käydä hyvä tuurikin. Hyvä tuuri käy, kun mä löysin näitä timantteja. Toi useammin käy se huono tuuri. Sattuu tulee just joku skeleton lauma, joka ambushaa. Pitää kuunnella ääni. Missä se kuinka korkealla mä oon? Hei, mä kuulin jossain tulta. Tuolta. Oliko se mun viimeinen hakku? Vissiin. Aika lähellä. Missä? Miksei mitään löydy? Miks tää netheri on tämmönen? Tiedäs crafting table. Se on gastikissa. Nyt lakaa pahasti. Ei. En kyllä tiedä, millä täältä löytäis mitään. Tää vaikuttaa vähän huonolta heti, kun tää portaali spawnaa ihan mittämiseen paikkaan. Se vaan tarkoittaa sitä, että täällä ei oo mitään, lähelläkään mitään paikkaa, minne se voi ilmestyä. Onkohan kukaan käynyt täällä? Pitäis päättää, että käytänkö me noi timantit miekkaan vai hakkuun.
Vaan mennä käytän miekkaa. Mitäs mä nyt heitän pois? Näin toi yksi gravelli pois. Oikeastaan gravelista tuli mieleen, että... Mitäs vissiin tähän vähän huoli? Heitinkö mä sen flintin pois jossain kohtaa? Laitetaan se noin biffit muuten kokkaan tuon. Noin. Hetkinen. Mulla on 3 flinttejä. No. Mikähän me mennään? 3 sulkaa, 3 flinttiä saadaan muutama nuoli. Liikaa tavaraa, jätän toi pois. Niin, mennään nyt kattoo vielä tänne Netherin, jos mä löydän niin sieltä jotain, mutta niistä vaan tuntuu, että mä sieltä löydän. Tehdään tosta se hakku. Mikä on mikään näin? En. Okei. Toi vesiämpäri juttu oli vähän tyhmä, mutta... Ei se mitään. Kytkönen 8-3, mitä se tarkoittaa? Kuinka korkea on aikaan ollut? Ei vittis kaivella vaan niin pitkään tätä.